päivä se nyt on? No, oli mikä oli. Onko se nyt 20. Joka se on 4. päivä? Just on se. Niin nyt on ensimmäinen aamu. Sen koiran kanssa. Keli on kyllä pakko sanoa, että huono. Vettä välillä ripsii. Ja kohta alkaa satamaan kunnolla. Se on ainakin luvan. Ja tuuli on todella kova. Täälläkin on niin kova tuuli, että ihan sama, että lähdetäänkö vasta tuuleen vai mihin tuuleen. Tää on niin kovasti. Ei tästä näin kyllä. Sanoa mitään. Tässä oli tosi hyvä paikka. Tässä oli poikuuksia tällä alueella. Ja tämä nyt hapattiin. En tiedä, valkoiset sattaa vettä. Tämmöiseksi meillä on nämä paikat täällä muuttunut. Tää on kyllä, ei jumalauta. En tiedä sitten, että tietenkin kun tääkin on. No kaikki tietenkin valtion maita. Tämä alue on ollut nyt semmoisen muutaman vuoden. Se oikein aktiivisen hakkuun piirissä, ne korjaili silloin noita teitä. Sen jälkeen on hakannut oikein aktiivisesti. Koko viime talven paukutti useampi kone. Sitten käivät vielä uudestaan. Mutta kyllähän tässäkin jokainen näkee, että kyllähän jotakin hoitovelkaa on. Mutta ei ne näihin lähekkö. Nämä on pelkkä kuluerä. Se tuotto tulee sitten vasta myöhemmin. Eihän ne näihin lähde silloin, kun on muutakin. Ja on niitä niin vähän niitä raivaajia, että kyllä ne tuolla raivailee tietenkin. Eihän tämä ole pystykorva maasto. Ei ollenkaan. Kaukana siitä. Eihän täällä koira pysty hakemaan kunnolla ja kunnon hakulenkkiä. Tuossa jonkun ajan päästä tulee sinne muutama 100 metriä rappalla vähän parempaa. Ja täällä ne poikuet voisi olla niin. Ainakin tuossa jossakin kummunreunassa marjaa syömässä. Onpa ihan perseesti. Ei helvettiä, mutta ihan perseesti. Tää yrittää päästä tuonne. Koko ajan sairaan. Ei tässä ole kyllä tuurikaan nyt matkassa. Ei vähääkin. Ei helvetti yhdenkään haukun päässä. On hyvillä miehillä. Nyt tää tulee ihan kaatamaan. Auto on tuossa vieressä, ne on jo autolle verrekuunut. Meitä kyllä se koira tulee sieltä. Tuosta otti hauka. En tiedä mikä on. Hankala kameraa pitää, sitä kastuu heti. Niinpä menen tuohon lähemmäs. No nyt kuulee, että on hauka. Oli että. Kyllä se viime syksy vastustuksen anturoittaja mun jälkeen niin tää mukava kuume.
ja koira saisi intu. Aivan yhtyrä, että muistaisi, että tämähän tämä on. Niin oli jo autolla, ei repuunkis vielä. Ja koira tulee kohta tuohon. Menikin tästä pitkäksi ja otti tuosta haukoa. Kyllä se on huonosti liikkuu täällä vesisatteessa tuulossa. Mutta semmoista se on niinpä meillä lähellä. Nyt lähti. Joku peräti. Mutta se koiraa. Selkeästi kuuluu siinä semmoinen, että tärkeää nähdä se, että mihin suuntaan se hauttuu. Tuolla näkyy. Vähän niitä tuon.
Näkyy ihan just. Nyt on aivan paikka. Ääntele. Mä oon kohta puolella. Enkä näe vielä, on tuossa kuusi ryppäys. Voisin olla. Hyvä tyttö! Hyvä tyttö! Hyvä! Hyvä tyttö! Viisi metriä. Nyt hyvä tyttö! Hyvä! Siinä on toinen. Onko toinen? On siinä kuikuus tässä, kato. Koira menee, ettei hän näe täällä mitään. Niin se pysähtyi tuon seuraavalle puolelle. Se vaihtuu se. Onpa jännä, että se ei. Mutta kun jokainen näkee, kun täällä ei näe, että tuohon paikkaan. Ja täällä hajuja tulee vastaan tämmöisellä kelillä, niin se pysähtyi tuohon. Nyt on siinä toinen. Me kuulenko täältä pöräytyy. Nyt koiralla ei ole tarkka merkintä kyllä. Näkee, että se pyörii, mutta ne yhtä täällä sattaa ja tuulee aivan hirveästi. Kyllä se niitä. Niin kuulinko täältä lähti lintu. Tuossa vähän aikaa, kun se haukkuu. Oi paska. Sotki kyllä tuon seuraamisen, jos ei tässä sitten ole. Kyllä koiralla on hankala löytää. Nyt se lähtee sinne perään. Sotkipa hyvä. Tai ei se näkyy tuossa pyörä. Hyvä. Mihin meni? Sinne se lähti nyt perään. Se kato haisee täällä, kun siinä oli useampi. Tuokia lähti kyllä kuin tykin suusta, että aikainen lintuhan tuolla. Katsotaanpa löytääkö se tuo palaa. Helee vettä, tässä ottaa vettä. Mihinkähän se meni? Varmaan tuonne ylös perässä, jos se vain oli tässä vielä. Se saattoi lähteä tuonne, kun sitä yllykin, että menee vain se aikuisen perään. Vittu, se oli tuossa. Tuossa istuu yksi. Tuossa puussa, missä se haukkuu. Tuossa, katokko on kesy. Tuossa. No on vai. Voi jumalauta. Siinähän se istuu. Ei se koira löyä näitä, kun se on. Siinä istua töröttä. Tuossa, naarasteen. Perkelekö sitä ei usko sitä koiraa. Koira kyllä sen tuossa, mutta kun mie sitä usutin, että menee tuonne, että se emon perässä. Nyt se lähti tuonne. Voi räkä. Oma vika. Joo. Koira tulee takaisin. Katsotaanpa löytääkö se. Ei siitä kato paljon hajuja tulee, kun se tuossa on. Eikä lähde mihinkään. Nyt lähtee. No nyt. Olipa pieni koko. Onko mä siinä nähnyt koiran vilahtaa? Se itse uskoo ennemmin, että nyt tässä on jotakin, kun hajua tullut. Oishan noita helppo tuommoisia, että ja jos olisi koiraa uskonut, niin se mistä se on? Joo.
Taas pörähti tuon. No, että tää on nannaa. Mulle on tästä tärkeämpi tämä, että ja tuo koira, kun se näkee, tuo olemus muuttuu. Se on niinkö... Ei mulle ole niin tärkeää ennen. Mä en niin monta lintua ampunut, mutta kyllähän mä niitä ammun tietenkin. Ja tämmöset olisi niinkö tosi hyvä. Tämmöset justiin, että nuoria lintuja, niin se on niinkö juuri sitä, mitä pyydetään. Tai suositellaan. Mutta pakko on kuitenkin sekin sanoa, että ettei mene aivan jeesustelussa. Niin joka vuosi kuitenkin sen metton ampunut. Ja sitten kun kerrot ollut nuorempi, niin se on tietenkin tullut useampia. Hyvä tyttö! Koira ei oikein tarkkaa. Kyllä se puumerkkaa oikein, mutta kuten näki, että kuka helposti menee ohi. Ja vettä sata. Sitten se yrittää selektää sitä, että missä se on. Tällaisesta ihan kaatamalla vettä. Hyvä tyttö! On ne ketuja, kun tehdään näin. Täällä on tuossa toinen. Tuossa kotkottaa. Koira meni sen perään, mikä lähti. Joo, tää astuu nyt siitä. Tuossakin on yksi. Jossakin tuossa. Tämähän on sitä niin sanottua parven vyörytystä, että tässähän ei ole mitään uusinta haukkuja. Vaikka nämä on aika tiheitä paikkoja, niin tässä ei olisi niinkö semmosesta kyse. Tuossa. Jossakin tuossa äänellä. Koira ei kuule, kun vettä sattaa. Kyllä se kuulee tuon äänen. Täällä on niin kova tuuli, että tuolla oikeastaan näkee, että täällä niinku myrskyä oikeastaan. Kohta. Tämä koira on töpinössä. Tätä on kaivattu. Se tietää, että mitä varten täällä taas ollaan. Ei olla marjareissulla eikä olla lenkillä. Tuollakin. Tuo on kyllä eri. Kyllä se koira tuon kuulee, kun se tänne tulee. Mulla on ihan litimärkä. Housut on litimärkä. Tää vähän tulee pitkä videopätkä. Kuvataan tämmöistä tilannetta. Tämähän on ihanteellinen, kun sulla on pentukoira ja sä opetat ja sä pääset tämmöiseen. Kun on näin kesyjä ja se antaa haukkua. Sä pääset sitten helposti sille se ensimmäisen puutuksen. Tuossa on kuusessa. Ei ikään saa oikein selvää, että täällä on niin kova tuuli ja vesi.
vettikö tää on huonomaan. Seura. Koirameikko vähän matkaa perässä, kun täällä on niin hajuja ja tämmöistä tihiä ja ne istuu puista ja niin yrittää mennä. Mitä oli tuossa tuo äskeinen, vaikka se kyllä koira katsoi sitä lintua, mutta olisi se voinut mennä lähemmäskin. Mutta toisaalta taas, että vanha koira saattaa olla, että se, kun se huomaa, että ne lähtee, niin se haukkuu vähän kauempaa. Mutta ei se sen, kunhan se niinkö merkkaa se nuori koira sen ensimmäisen linnun niin hyvin kuin mahdollista. Ennen kaikkea se sataa varma se, että siinä on, ei väärään puuhun, jos merkkaa. Hyvä Kerttu! Väärään puuhun merkkaa, niin sitä ei saa ampua. Ne antaa sen, kyllä se lintu ääntää siinä se penikka sitten huomaa se, että tuossahan se onkin. Tarkentaa se hauku. Niin tie on tuossa, että tässä on niinkö helvetti on tihi. Mutta ei tämä, se kyllä meille riittää. Me on ihan litimerkkä. Siinä on näädänpönttö jollakin. Eikä ole linnunpönttö. Mie katoin, että näädänpönttö on tullut. Linnunpönttö. Nehän on hyvä sapa. Tiedä mille linnulle tehty, kun noin iso aukko jollekin. Tämä on ihan litimärkä. Aivan. Housut on litimärkänä. Läpimärkä. Mennään auki. Kiitoksia. No miten otat? Perkele, mäkään ei sammu. Te ente.